kun mikään ei ole rikki. Kalle Määttä passarina, Normunds Weinbergs ja Pekka Sairanen yleispelaajina, Herman Seglenskas hakkurina ja keskitorjuina. Henri Tuomi, mies joka on saanut lentopallo-oppinsa juuri täällä Raisiossa, ja toinen keskitorjuja on Antti Ylitalo, jonka polven kunto on mielenkiintoinen kysymys. Ylitalo satutti polvensa eilisessä ottelussa heti ensimmäisessä pallossa. Patela Jänne siellä kovastikin iski vastaan, mutta Ylitalo sitkänä miehenä pelasi pelin loppuun ja tuntuu olevan kentällä nytkin. Ja vammanlaatua kysyttäessä, niin vastaus on se sama kuin pudotuspeleissä, pelataan mitä lajia tahansa, mitään hätää ei ole. Kimmo Kutinlahti aloittaa tämän ottelun syöttämällä. 24-vuotias keskitorjuja nauttii näistä peleistä ja nauttii aina TV:n kameroiden ollessa paikallaan. Herman Seglenskas, tämä on se alku, jonka Raision Loimu todellakin tarvitsee. Eglenskas kiinni heti ensimmäisestä hyökkäyksestä. David Justice johtaa torjuntaa. Eglenskas eilisessä kolmannessa ottelussa löi vain kerran torjuntaan ja teki yhden suoran hyökkäysvirheen. Nyt kaikki hänen hyökkäyksensä ovat päättyneet torjuntaan tähän mennessä. Kutinlahti lisää leijaa, Sairanen vaikeuksissa vastaanoton kanssa. Passi laitaan Weinbergs ja Weinbergs viistoon. Tuttuakin tutummin aloittaa latvialaissyntyinen Suomen kansalainen. Laita hyökkää Normunds, Weinbergs tasoittaa yhteen mies, jolla tänään 106. pudotuspeli SM-liigan historiassa ja kohta 6500 pistettä koko liigauralla tehtynä. Antti Ylitalo syöttämään 1-1 lukemissa avauserää. Ylitalon syöttö, kuvaako se sitten joukkueen keskittymisongelmia? Nimittäin syötössä ei ole päätä eikä häntää. Palloverkko on Loimulle toinen piste. Muut otteluthan siis tänään ovat Tivollei Sampo ja Iskuvollei Valepa. Kaksi erittäin mielenkiintoista otteluparia. Kun Ossi Rumpunen syöttää, tuli hakkuriksi takaisin tähän pudotuspelisarjaan ja saa jatkaa syöttöä tämänkin jälkeen. 3. piste oranssipaidoille. Eilähän joukkue sai myöskin hyvän alun otteluun. Nyt jo toinen torjunta tähän, tyylikäs Justicein torjunta, ja vielä toisenkin erään eilen Loimu sai hyvän alun, mutta sen jälkeen sitten peli sakkasi pahasti ja ei ollut paljon lapsille kerrottavaa tämän jälkeen. Näistä lyönneistä sen sijaan kerrottavaa riittää. Herman Seglenskas, latvialaishakkuri, 19-vuotias nuori mies, laittaa palloa rataan. Hän on pelannut tämän pudotuspelisarjan huimilla tehoilla. Pistekeskiarvokin on peräti 25 pistettä ottelua kohden, ja ne on melkoisia lukemia, kun muistetaan, että ottelut ovat olleet vain 4 tai 3 eräisiä. Ollin passi laitaan, hän on paljon vartijana tänään. Hernandez ei saa palloa kuolemaan, entä sitten Eglenskas viistoon. Ja sen ensimmäisen lyönnin torjunnan jälkeen Eglenskas on sitten näyttänyt kylmäpäisyyttä ja saa jatkaa syöttövuoroaan. Hyvä puolustuskin häneltä tuohon palloon ja siitä tasoitus 3-3. Simo-Pekka Olli ei eilen onnistunut Loimun pelintekijänä. Jani Puputtikin kävi sitten jokaisessa erässä peliä rakentamassa, mutta siinä tärkein avain tänään Loimun peliin tämän miehen käsissä näin. Maajoukkueen passari Olli Hernandez laidasta ja pitkäksi. Hernandezin hyökkäys nelospaikalta ja Terpo on siirtynyt Eglenskasin syöttövuorolla johtoon. 4-3 Kuvola syntyinen, myöskin Suomen kansalainen jo useamman vuoden ajalta maajoukkueen ryhmissäkin nähty Jimi Hernandez epäonnistujana, kun Herman Seglenskas saa jatkaa, mutta tämä syöttö onkin sitten jo sen verran pitkä, että tätä edes Kreikassa olisi liputettu sisälle. 4-4. Ronald Jimenez, Pekka Sairanen vilahtavat kuvissa, kun Jimi Hernandez saa kunnian syöttää seuraavaksi helppoa hyppylejä Sairasen sormiin. Kalle Määttä keskeltää Henri Tuomi. Niinhän se on, että sieltä se keskihyökkäys sitten napsahtaa rataan. Henri Tuomi, joka todellakin on tutuissa maisemissa, hän on täällä lentopallo-oppiaan käynyt ammentamassa, syntynyt kuitenkin Rovaniemellä, sitten täällä elänyt nuoruutensa ja nyt sitten jälleen Perpon paidassa. Weinbergs, hurja pommi Weinbergsiltä, eikä saa Simo-Pekka Olli tätä palloa enää takaisin. Näin on 10. ässä tähän ottelusarjaan nähty Normunds Weinbergsiltä. Valtavia lukemia, eilen ainoastaan muuten 1 ässä eilisessä ottelussa, mutta muuten jälleen melkoisen jäätävä esitys oli tuo kolmaskin ottelu Weinbergsiltä, jonka pistekeskiarvo tässä ottelusarjassa on ollut 23 pistettä ja lisää tulee. Tällä kertaa Weinbergsin syöttö pysähtyy kuitenkin verkkoon. Loimulle kavennuspiste 5-6 ja syöttämään joukkueen venezuelalainen keskipelaaja, ja toivotaan, että todellakin hän ei sillä
Vesa Kujanpää toteamalla turistiviisumilla ole sitten tänään liikkeellä, vaan nimenomaan ammattilaisena. Hyvä syöttö Justiisilta. Määtte joutuu hakemaan tuon hihalla, sitten lähtee heittämään Weinbergs hihalla yli. Nyt saa Olli rakentaa rauhassa, ottaa tuon 1,5 metriin ja sieltä sitten Jimenez. Eglenskas puolustaa jälleen. Tämä pallo on Jimenez, sillä Jimenez tippaa sen vaan vähän hölmöstikin tuonne toiselle puolelle. Sairanen viisaasti ottaa vaan varmistuksen kautta pallo takaisin hyökättävästi. Sitten 3 metriä Eglenskas, joka hakee torjunnan käsiä, mutta ei ole lähelläkään ottaa torjunnan käsiin tuo pallo ja siitä Loimulle tasoitus 6-6. Ja jos eilen todellakin tämä Hermanni herra teki yhden hyökkäysvirheen ja löi kerran torjuntaan, niin nyt tämä sama saldo on jo täynnä ja vasta 12 palloa pelattu. Onko tämä sitten suunta tämän päivän ottelulle? Hermoilua syöttöpaikalla. Syöttövirhe myöskin Loimun puolelle. Davy Justice, 25-vuotias venezuelalaispelaaja, syöttää verkkoon, kun Henri Tuomi, ikää 27 vuotta puolestaan, tulee syöttöpaikalle. Hänetkin on valittu miesten maajoukkueeseen tulevan kesän EM-karsintoja maailmanliigaa ajattelen 22 pelaajan ryhmään. Ja 4 maaotteluahan Tuomi on ehtinyt urallaan pelata. Kutilahti ei ole miesten maaotteluja pelannut. Varmasti lähellä hänenkin nimensä tuota listaa oli. Ja tässä näette syyn miksi. Tyylikäs keskihyökkäys. Nyt on keskeltä sitten otettu evät takaisin yhteen ja huomion arvoistaan on se, että Loimo ei ole näyttänyt tekevän vielä yhtään pistettä laidasta tässä ottelussa hyökkäämällä Määttää. Sitten Sairanen hakee torjunnan käsiä, niitä ei kuitenkaan löydy ja siitä Loimulle johtopiste 8-7. Ja sehän taas puolestaan tietää sitä, että ensimmäinen tekninen aika se koittaa. Tässä näette tuon Moisalmen Jyrän Pekka Sairasen yläkäsien haun, joka epäonnistuu tällä kertaa. Aika lisät. Lähdetään kuuntelemaan, mitä valmentajilla on kerrottavaa. Stenius Tresna. Aikalisän pituus on 1 minuutti. Vielä keskellä, kun lisäksi käytettävissä on puolen minuutin aikalisä ja because he's able to make seri. If not, it's still over the quality for the service, guys. Everybody must take your time. You have 8 seconds, make them nervous and do it well. That is important. And come on. We was over and little bit we lose one more time initiative. No Perpaut on vähän hermostunut alku siinä ja ei meinannut lähteä oikein koneet käymään. Henges kanssa saatiin torjuttua Henges kanssa heti sinne alkuun ja sen jälkeen vähän sekaannusta siinä varmistustilanteessa ja muuta. Mutta nyt he hilasi itsensä vähän tuohon jo kylkeen kiinni, mutta tää on vielä riittävän hyvä alku Loimulle, eli kyllä tää riittää siihen, että pojat pystyy vielä uskomaan siihen, että ottelusarja käännetään. Simo-Pekka Ollin lyhyt leija, Jarmo Kaaretkoski, Perpon libero ottaa tämän vastaan nyt. Sairanen hyökkää laidasta, ei saa kuolemaan Rajala, joka on Loimun liberona tänään, lähtee sitten seuraavaksi heittämään passia laitaan. Ja siellä on tuttu mies, Ossi Rumpunen, joukkueen 187-senttinen hakkuri, ikää 20 vuotta, laittaa palloa kenttään. 9-7 johtopiste ja Simo-Pekka Olli saa jatkaa. Edelleen Kaaretkoski syöttöjen kohteena. Määrän takapassi Eglenskas pääsee nyt lyömään sitten aika namupaikasta ja onnistuu torjunnan käsistä lyömään pallon maisemaan, kaventamaan lukemat 8-9. Ossi Rumpusen äskeinen hyökkäys oli muuten sitten Loimun ensimmäinen hyökkäyspiste, joka on hankittu laidasta. Tässä näette alalaidassa myöskin sitten tilanteet teknisillä aikalisillä päivän muissa otteluissa ja kovin mielenkiintoisiltahan nuo näyttää. Rajala, Olli yhdellä kädellä, Kutilahti myöskin yhdellä kädellä, no yleensä hyökätäänkin yhdellä kädellä. Sitten Eglenskas, hänen kätensä on vahva, mutta niin on myöskin Hernandezin puolustuksessa yhdellä kädellä. Olli passaa kauniisti Kutilahdelle ja nyt on Loimulla sitä sykettä tuossa pelissä ja taistelua, jota pitääkin olla, kun tilanne on tässä ottelusarjassa heidän kannaltaan 0-3. 2 kertaa yhdellä kädellä Olli taistelee pallon hyökättäväksi ja Kutilahti lukee tilanteen hienosti, hyökkää keskeltä onnistuneesti ja 10-8 lukemat, kun kolumbialainen kumimies Ronald Jimenez, 20 vuotta ikää, laittaa seuraavan pallon sitten johonkin sellaiseen paikkaan, jonne se ei kuulu, josta ainakaan pisteitä tulee ja aika lailla voimaa tämän kauden aikana sekä yläkroppansa että jalkoinsa saanut Pekka Sairanen lähtee sitten syöttämään seuraavaksi. Jimenezin hyvä vastaanotto, Olli antaa taakse, siellä on vain Weinbergs vastassa, hänen ohi lyö kuitenkin Rumpunen, se puolustetaan sitten Eglenskas, Olli puolustaa nyt Eglenskasin, tämä tiedetään niin Eglenskas syö vaan lyö, sitten Olli nopea, Hernandez ja nyt on Ylitalo pahasti ja siitä ei jätä kyllä Jimmy Hernandez paikkaa käyttämättä ja hyvä syke on nyt Simo-Pekka Ollin passipelissä ja tätä tarvitaan, hän hajottaa
Perpon torjunnan, kuten tässä nähdään. Yhtalo lähtee Kutilahteen jo vartioimaan. Se keskiuhka on saatu päälle Kutilahden parilla onnistumisella. Ja se oli tämän pisteen taustalla. Edelleen Kaaretkoskelle. Sitten Määttä hakee nopeaa tempoa laidasta Weinbergsiltä. Weinbergs torjunnan käsistä onnistuu. Hänen kolmas pisteensä tänään on nähnyt päivänvalon. 10-11. Tässä nähdään vielä tuo Määtän todella tiilikäs passi tuonne nelospaikalle ja sieltä Weinbergs kaivaa pallon kenttään taidokkaalla lyönnillä tai torjunnan käsistä, sanotaan näin. Antti Ylitalo lähtee seuraavaksi. Edellinen syöttö oli lähestulkoon katastrofi. Tänään tämä on sitten jo ihan ok. Nopeasti siitä irti olevasta passista Davy Justice onnistuu. Ja protestoi Perpo tuota tuomiota. Siellä nimittäin ilmeisesti oli näin, että lippu nousi pystyyn, mutta joka tapauksessa pallo kentässä. Loimulle 12 piste. 12-10. Ossi Rumpunen saa paukuttaa sitten seuraavaksi. Paukuttaa Sairasta, Iglesias ylettää vielä palloon. Määttää Hiala yli, nyt on Loimulla mahdollisuus 3 pisteen johtoon. Olli laitaan, Hernandez. Verkkovirhe Perunan pojille ja nyt kulkee homma oranssipaiteen tahdissa. 13-10. Iglesias taistelee hyvin pallon vielä peliin, mutta se ei riitä. Tästä verkkovirhe. Ja Turhan Weinbergsin pallon kurottaa. 13-10. Ossi Rumpunen, lyhyt rulla. Saaren hakee tämän yhdellä kädellä. Määttä, nyt on vaikeuksia vastaanoton kanssa ja passin saamista hyökkääjille kyllä Perpola. Sitten Jimenez kutospaikalta, mutta tähän korottaa sitten itsensä muiden yläpuolelle torjunnassa. 8. lokakuuta 1971 syntynyt Normunds Weinbergs, olympiavoittajan poika, ja torjuu tämän pallon kenttään. Siitä Weinbergsin ensimmäinen torjunta tänään ja Hermanni syöttämään 204 senttiä. Eglenskansilla mittaa lukemat 11-13. Puolen välin verkkoa ja Johan tuolla ensimmäisellä teknisellä aikalisällä tsekkivalmentaja Pavel Tresnak joukkueelle terotti, että otetaan aikaa siellä syöttöpaikalla ja rauhassa keskitytään syöttämiseen. 4 syöttövirhettä jo Perpolla ja ei rullaa Perpon peli tässä avauserässä. Hernandez. Kaaretkoski, Määttä, nopea tempo. Se on niin vaikeaa, ettei Tuomisiin kunnolla pääse. Pallo tulee kuitenkin edelleen heidän puoliskolle. Sitten lähtee Määttä lyömään toisesta. Rumpunen on hyvin hereillä. Nyt on mahdollisuus 4 pisteen johtoon. Jimenez! Mutta torjunta on nyt valttia Perpopulla tässä pelissä, tässä pallossa. Henri Tuomi, mies, joka tästä ottaa komean torjunnan. Tuomi tulee kaikessa rauhassa ja todella tyylikkäästi. Henri Tuomi kuoppaa sitten Loimun toiveet tämän pallon voittamisesta. Normunds Weinbergs. 10 ässää tässä ottelusarjassa, 1 jo tänään lähtee syöttämään. Hernandez. Olli, sitten Jimenez, ei saa Jimenez kuolemaan tässä avauserässä, palloja Määttää. Sairanen pelkää jo torjuntaa, eikä ota torjunnan käsiin tämäkään pallo. Ja mulle 15 piste, johtopiste 15-12. Kyllä Pekka Sairanen on vaikeuksissa ja nähdään kuinka kauan Sairanen kentällä on. Nimittäin Robert Seppänen, hän on mies, joka nopeasti sitten kyllä kaivetaan tuohon Sairasen paikalle, jos ei homma tästä lähde toimimaan paremmin. Määttää viereen Tuomi hyökkäys keskeltä leveäksi. Loimu lähtee toiselle tekniselle aikalisälle 16-12 johtoasemassa ja eiliseen verrattuna ja 2 edellisenkin otteluun verrattuna, niin kyllä Perpon kone ei nyt ole lähtenyt käyntiin. Onko sitten jalat jääneet tuonne Naantalin hiilivoimalaan, jossa joukkue kävi tänään tutustumassa, aikamoisen kävelylenkin siellä tekemässä ennen ottelua, muutama tunti ennen ottelua. No, katsellaan ja kuunnellaan. 16-12 Loimun johtaessa. Joka kerta. Muista sitä, varsinkin sun takana, niin aina selkeästi raja oikein, mutta silloin kun se on etupelaaja, niin jos näkee tuon pinnassa, niin sit voi vähän kikkailla. Hei, hyvä syöttö! The side out is fair condition, guys. Nothing to do. Side out -peli kulkee, Tresnak toteaa joukkueelle, mutta jotain muuta sitten on niitä osa-alueita, jotka eivät vielä kulje ja tulos siitä näkyy taululla. 16-12 ottelun avauserän 4. puolivälierässä. Davy Justicein edustaman Raision Loimun eduksi. Justicein lyhyt syöttö, Weinbergs. Määttä hakee nyt takaa Iglesias pysähtyy torjuntaan.
nyt on ottelun suunta kyllä yllättäväkin. Noiden 3 edellisen ottelun ja eilisen floppaamisen jälkeen 17-12. Tresnakilla on heti asiaa joukkueelle täältä Egneskans, joka pysähtyy jälleen Kutinlahteen. Kutinlahden torjuntapiste on Raision Loimun 3. Tästä käydään studiossa kuuntelemassa, mitä Heidillä ja Vesala on asia. Eli siinä just aikalisällä kuultiin, miten Steniuksen Kaitsu neuvoo, että mihin lyödä toi Hermanni lyö. Ja niin käytiin läpi sitä torjuntapaikkoja ja muuta ja heti tuli palkinto välittömästi siinä, että Loimu tuntuu nyt vähän läksyjä lukeneen tuossa eilisen pelin jälkeen ja nyt on pojat oikeilla paikoilla ja Simo-Pekka Olli ja Jimmy Hernandez on kyllä näyttänyt, että tänään heitä ei tarvitse vaihtaa pois kentältä. Tuntuuko siltä, että Perpo olisi lähtenyt tähän takki auki, vaikka ei olisi kyllä missään tapauksessa ollut syytä? No ehkä aavistuksen voi olla, että jopa tuntuu siltä. Jarmo Kaaretkoski on pelaaja, jota tänään Loimu on pommittanut syötöillään ja se tuntuu tuovan tulosta, nimittäin nyt taululla on jo lukemat 18-12. Tässä muuten ottelun päätuomari, hän on Kenneth Aro, Suomen mestari itsekin verkolla tänään puolestaan Ari Rinne, joka eilen oli Salossa puolestaan viheltämässä Viivolle ja Sammon välistä ottelusarjan 3. ottelua. Määttää jujuttamaan nyt ja jujuttaa onnistuneesti. 191-senttinen pohjoisen mies. Tästä nähdään näin. Tyylikkäästi Määttä laittaa pallon kenttään ja yrittää sytyttää tällä jujulla joukkuetta, jonka seuraava pelaaja on Henri Tuomi, joka syöttöpaikalla on ja kättä antaa Henkka pallolle. Sitten Olli taakse. Sieltä tulee Rumpunen, varmistaa itse oma hyökkäyksensä. Sitten Olli antaa toisella laitaan 2 miestä vastassa. Jimenezia, joka saa myöskin tilinsä auki tänään. 6. kerta toden sanoo. Rolle Jimenez, 6. hyökkäys, 5 ensimmäistä parikin on pysähtynyt torjuntaan, mutta nyt tulee onnistuminen ja kyllähän sen lisäksi, että pitää ottaa Perpotta, Egleskalsia ja Weinbergsia kiinni, niin pitää Jimenezinkin kyllä onnistua. Entäs seuraava ratkaisu? Se tulee Jimenezille, hän lähtee nyt jonkinlaiseen, jaha, mikähän tämän sitten olisikaan nimeltään. Tämä hyökkäyskuvio sitten Jimenez, tämä tuli jostakin aivan toisesta lajista suorastaan. No, jätetään tämän suorituksen arviointi sitten niille, ketkä sen paremmin hallitsee. 14-19 Määttää. Sitten on Ollilla kiire. Nyt saa Rumpunen kokeilla sitten hakkuritaitoa. Tämä varmistaa hienosti libero Rajala. Uudelleen Rumpuselle. Vastassa ovat kuitenkin pitkät miehet. Egleskans ja Ylitalo. Ja heitä lähtee Rumpunen sitten ohittamaan. Liikaakin pallo painuu, kuten tästä kuvakulmasta hyvin nähdään. Selkeästi leväksi. Siellä on Egleskans jättää rajaa auki, mutta liikaa lähtee lyömään Rumpunen sitten kierrättäpalloon ja aika lisää. Kerttulassa koittaa 19-15. Joo, me hakee, joo. Lähtekää vähän lähempää, niin Heke tulee nostaa se. Pienetekää se sille, että sitten lähdette siinä, kun heitto lähtee, niin pois. Niin, kun se tulee kumminkin rollalle, pyrkii syöttää sen, niin otetaan pois ja Heke hakee se. Sä tiedät etukäteen paikan, kun tulee rollen paikalle. Kumminkin tarkan syötö siihen. Very quick with the timeout. That will say that we must use it. We must use it. Score one. Try to score one more time now. Siinä Tresnakki otti kantaa just siihen asiaan, mistä meidän siitäkin puhutaan. Eli Kaitsu tietää, että heidän itseluottamus ei ole mikään peruskalliolle rakennettu parhaillaan. Eli nyt otettiin äkkiä tämä aikalisä, kun Perpo lähti kirimään ja katsotaan, miten se toimii. Kalle Määttää, vierasjoukkueen passari, lähtee kokeilemaan Rajalaa. Se on onnistunut kokeilu. Olli joutuu kurottamaan tuonne verkkorahan väärälle puolelle ja pitkä mies sinne. Turhankin hyvin ylettää 204-senttinen Simo-Pekka Olli. Piste Perpolle Ollin käydessä naapurin 81 neliön tontilla. Käsineen. Määttä jatkaa. 3 pisteen päähän on nyt Perpo päässyt. Rajala edelleen kohteena. Sitten Olli antaa kutospaikalle ja sieltä tulee Hernandez. Sitten lähtee painamaan 2 kädellä palloa kenttään Kutilahti ja Kutilahti onnistuu. Hän on myöskin ollut kotijoukkueen paras pistemies tänään. Tulee syöttövaihto seuraavaksi tässä vielä tuo Kutilahden paino kenttään 20-16 ja Jimenez pois syöttäjän paikalta ja syöttäjän paikalle numero 10 18-vuotias Emeli Kouki. Tämä on hänen ensimmäinen esiintymisessä syöttöpaikalla tässä ottelusarjassa. Kouki. Sitten tulee Egleskans.
Torjunta ei saa vaimennettua kunnolla ja Hermans Egleskans pääsee nyt sitten tuulettelemaan pienen tauon jälkeen onnistumista mies, jonka tehot ennen tätä suoritusta olivat tänään 3 pistettä -2, eli ihan ei ole ruusulla tanssimista Hermannin peli tänään ollut, kuten ei myöskään ole ollut tähän mennessä Pekka Sairasella. -2, ei pisteitä. Sairanen. Rajala pommituksen kohteena, komea takapassi siitä. Takapateria pelataan akselilla Olli Kutilahti. Kimmo etunimeltään ja 5. piste on syntynyt, tässä nähdään. Ja sieltä Kutilahti lyö Kaaret Kosken olkapään kautta 21. pisteen kotijoukkueelle. Eilen Loimu vei avauserään sitten pitkälle jatkopallojen jälkeen. Kutilahti hakee Sairasta edelleen, 3 metriä joutuu määttää. Egleskans verkkonahon kautta. Onni kantamoinenkin on tämä Hermans Egleskansin onnistuminen ja tätä miestä ei saa päästä lämpenemään. Harvinainen näky muuten, Egleskans hymyilee leveästi. Hän on kovin kylmähermoisen näköinen pelaa normaalisti tuolla kentällä, mutta tällä hetkellä hänen kasvonsa ovat edelleen leveässä virneessä, kun Antti Ylitalo lähtee syöttää verkkonauhaan. Ylitalolla on tuon syöttönsä kanssa kyllä nyt ollut vaikeuksia. Toinen syöttövirhe jo tänään. Eikä Antti tykkää ollenkaan. 22-18 Kerttulan avauserässä, kun toisen polven loimulainen Kai Rumpusen poika Ossi etunimeltään lähtee syöttää verkkoon. Tänään Kai Rumpunen on seuraamassa vaimonsa ja tietysti Ossin äidinkin kanssa Salossa peliä, nimittäin vanhempi veli Tomi pelaa siellä parasta aikaa. Taistelee sitten Piivollein puolesta, taistelee siellä Pielaveden Sampoa vastaan ja sielläkin on selkäseinää vasten, näyttää kyllä, että Piivolle on avauserää siellä aika selkeästikin viemässä. Syöttämään tulee Perpolta Toni Mäkitupa, joukkueen toinen passari, kun laidastaa Rumpunen soittaa Molli Säveliää. Perpo 2 pisteen päähän, 20-22, Stenius pomppaa pystyyn ja näyttää kuvan ulkopuolella aikallisen merkkiä. Loimu turvautuu aika lisään, kun Perpo on tullut 2 pisteen päähän, 20-22 ja nyt on varmasti tiukkaa asiaa Steniukselta luvassa. Ja Ronald pois ja se menee lyömään sen ykköspaikan. Se ei kerro se. Simppa, jos tarvitaan tehdä semmoinen, niin Jerkko tulee nostaa Ossin paikalle ja hän ottaa vastaanotosta pois ja menee lyömään ykkösen. Mutta otetaan se tästä pois, niin ei tarvitse tehdä sitä. Se oli selkeämpi ohje. Jos Jerkko Rajakangas vastaanottoon otetaan, niin silloin Jimenez vastaanotosta pois ja Jimenez hyökkäämään palloa ykköspaikalta rataan. Toni Mäkitupa syöttämässä, 23-vuotias Perpon toinen passari. Laittaa Leijan liikkeelle ja nyt eletään sitten todella tärkeää tämän ottelusarja, tämän ottelun kannalta tärkeitä hetkiä. Devi Justiis vastaa huutoon, vastaa myöskin passiin lyömällä sen kenttään 23-20. Samalla Mäkitupa palaa penkille ja Egleskans kentälle. Mielenkiintoinen vaihto sinänsä tämäkin, että Egleskans otettiin, toki hän on 2 syöttövirhettä tehnyt, niin pois tuolta syöttää paikata. Jimi Hernandez laittaa seuraavan syötön Sairaselle. Sairasella helpon syötön kanssa nyt vaikeuksia. Wenbergsi pitkä passi Egleskansille. Egleskans puolestaan onnistuu lyömään Loimun torjunnan käsistä pisteen Perpolle. Lasimo-Pekka Ollilla on asiaa itseään 3 senttiä pidemmän päätuomarin kanssa. Ja on aika mielenkiintoista sinänsä, että Ollillakin tuota mittaan kuitenkin 3 metriä jonkun verran. Ja jos jonkun miehen Perpo haluaisi nyt syöttämään, niin se on tämä mies. Ja tämä mies myöskin syöttöpaikalla on Normun Sveinbergs. Ja nyt on tärkeä pallo. Hyvin saa Rajala sen vastaan. Sitten Olli ja Jimenez. Jimenez ei onnistu. Verkkovirhettä. Kalastelevat loimulaiset kovasti, katsotaan tästä. Olli Jimenezille pitkän laitapassin ja Jimenez lyö pallon rajojen ulkopuolelle ja Perpo on pisteen päässä. Ja nyt se vaihto tulee. Rajakangas tulee kentälle. Hän aloitti eilen liberona. Nyt tiedetään, että Jimenez on pois vastaanotosta ja Jimenez kiertää nyt sitten hyökkäämään, jos tästä hyvä vastaanotto saadaan. Ja nyt tämän ottelusarjan tähän mennessä tärkeä pallo. Weinbergs verkkoon ja 2 eräpalloa Raision Loimulle. 24-22. Ei kestänyt nyt sitten Weinbergsin jenka. Tätä kertaa Loimu vaihtaa edensä takaisin. Rajakangas pois.
Ja Rumpunen palaa takakentälle. 2 eräpalloa oranssipaidoilla. Oranssipaitoja nähdään tänään myöskin legenda haastattelussa, nimittäin kaikki näkönaama joukkuepelaaja Kari Kalin tänään legendana, kun eräpallo ilmassa justiis. Saarinen vastaanottaa, Määttä juoksemaan pallon, juoksemaan passin perään. Lähellä on takaraja tuo pallo, mutta se on sen sisäpuolella. Laajomaton rajatuomari. Tästä tuo Ignescassin hyökkäiseen on asennut selkeästi sisälle. Ignescassin 7. piste näkee päivävalon. Toinen eräpallo Raision Loimulla ja sitä auttaa syöttämään Robert Seppänen, jolla ikää todellakin 19 vuotta. Velipoika Niklas 3 vuotta nuorempi miesten maajoukkueryhmässä. Seppäsen syöttö. Toinen eräpallo siis Loimulla. Olli laitaan. Jimenez korkealta ja onnistuen. Ronald Jimenez toinen pistetään avauserään, mutta tärkeään paikkaan Raision Loimu elää ja hengittää ja taistelee tämän ottelusarjan viemisestä vielä Rovaniemelle sunnuntaiksi. 5. otteluun avauserä tänään Loimulle 25-23. Siitä huolimatta, että Eglenskan 7, Wenbergs 4 pistettä, mutta Loimu sai omaa peliään kulkemaan mukavasti. Niin Vesa, aika yllättävä alku. No sinänsä näinhän se oli, että Loimun oli pakko ottaa tämä ensimmäinen erä, jos haluaa pysyä mukana pelissä. Ilman muuta heidän itseluottamus on ollut varmasti huonona ja he tarvii tänne. Ja mikä teki tästä niin heidän kannaltaan vielä hienoimman tästä tavasta on se, että he johti koko erän aika reippaasti ja Perpo tuli siinä sitten rinnalle, mutta heiltä löytyi vielä se puristus uskaltaa voittaa, uskaltaa pelata rohkeasti niitä viimeisiä palloja. Niin, näytti pahalta siinä vaiheessa, kun Nortsa tuli syöttöruutuun, että siinä käykin niin, että Nortsa vie koko, tai itse asiassa Perpo tietysti vie koko erän, mutta Loimun onneksi näin ei käy. Joo, näin juuri heidän onnekseen toki tietysti vähän Perpo harmiksi, mutta tämän ottelun kannalta ehdottoman tärkeä erä eli tämä voitto Loimulle. Katsotaan tähän väliin näyte tuosta erästä. Se oli muistaakseni sellainen näyte, joka erityisesti näyttää Loimun hyvyyttä tässä erässä. Joo, no valitsin tämän näytteen sen takia, että kun tuossa puhuttiin, että Katsu oli ottanut eilen kantaa heidän kokeneeseen kaartin pelaamiseen. Ja mun mielestä tässä on loistava pallo esimerkki siitä, että nähdään nyt, että kyllä Simo-Pekka Olli ja Jimmy Hernandez, niin kyllä he on tullut nyt täysillä mukaan tähän peliin ja heistä tää ei jää tää homma kiinni missään tapauksessa. Elikkä puretaan tää palloa tuosta ihan alusta alkaen, niin kun katsotaan tässä, niin loistavaa yhtä vastaan pelaaminen Simo-Pekalta. Sieltä hyvä lyönti, mutta hyvä puolustus lentopalloa siihen ja tää pallo kuitenkin päättyy Jimmy Hernandezin tappoon tuossa jossain vaiheessa. Elikkä nyt on kokenut karti mukana pelissä ja nyt ei tarvii penkille heitä kutsua, mutta ongelmana on se, että millä saataisiin toi Jimenez hereille. Nimenomaan eilenhän Simo-Pekka Olli oli toinen näistä, jotka sai valmentajalta sapiskaa, mutta nyt pelasi erittäin monipuolista ja hyvää peliä ja oli tietysti tuossa puolustuksessakin vielä hyvin mukana. Oli ja tietysti tuo aina ton pituutensa myötä tuo aina hyvän lisään torjuntaa ja nimenomaan semmoinen ilme, semmoinen yritys, semmoinen raivo. Ei Loimun pojat ole vielä antamassa periksi. Nyt katsotaan, kuinka käy toisessa erässä. Jatkaako Loimu hyviä otteitaan vai kääntyykö ottelu Perpolle? Siitä huolimatta, että Jimenez ei hereillä ole ollut, niin Loimu tuon erän todellakin vei vilkaistaan. Miten ovat tämän illan toiset ottelut edenneet avauserään? Pivollei Sampo 25-19. Siellä on ollut Tomi Rumpunen, Ossi Rumpusen isovelisten avauserässä niin sanotusti liekeissä. 7 pistettä, kun Tampereella hämäläisten taiston avauserän on vienyt Valepa 25-20 ja siellä puolestaan iskuvollei on törmännyt mieheen Valko-Venäjältä, nimittäin Edvard Venskiin, joka on avauserässä huudattanut vammalalaista vieraskatsomaa 4 torjunnallaan. Venskin tehot keskitorjolle melko mukavat avauserässä 7+7 ja juuri tällaisia tuloksia nämä puolivälieräsarjat kaipasivat. Kaikki altavastaajat ovat voittaneet avauserän ja tuossa eilisessä
ottelussa Liigarien Sanvollein välillähän myöskin altavastaaja Liigariento otti 3-0 voiton. Ja erittäin ikävät uutiset kertovat Joensuusta, että Sanvollein hakkuri Marko Aholla on akillesjänne katkennut tuossa eilisessä ottelussa ja se on valtava isku tuolle ottelusarjalle ja se on valtava isku tietysti Suomen Cupin voittajalle ja runkosarjan voittaneelle Sanvolleille. Mutta täällä pelataan eri peliä, täällä pelataan täysin eri peliä kuin eilen. Loimu rulettaa niin sanotusti täällä tänään 1-0 Kimmo Kutinlahti, joka pelasi niin sanotusti täydellisen avauserän 5+5. Syöttää nyt 1-0 tilanteessa. Sitten Määttä laitaan Weinbergs. Nyt on Kutilahti alla. Pääseekö Hernandez enää tähän palloon? Ei pääse ja Weinbergs pistetiliset tähän ottelun toiseen erään. Eglenskalsin ensimmäisen erän saldo oli muuten 6+1 ja Weinbergsin 4+1. Ja vastaanotoissa oli valtava ero noin tilastollisesti. Loimulle 76%, Perpolle 45%. Jussi Sirviö on tullut kentälle syöttämään hakkurimiehiä. Olli, sitten laidasta Rumpunen. Rumpunen onnistuu ja näin on sitten niin sanotusti rumpusten päivää. Velipoika Tomi Villilä pelipäällä Salohallissa samaan aikaan. Näin onnistuu Ossi 2-1. Ja seuraavana syöttämässä itse Ossi. Sairasen hyvä vastaanotto sitten Määttää laitan Egleskansin hyökkäys verkkonauhaan. Eivät ole päivät veljeä keskenään, toteaa varmasti Hermanni Latvian kielellä mielessään. 4. annettu piste Egleskansilta tänään hänen hyökkäyksistään ja todellakin eilen 4. erää. Niitä tuli vain 2. Nuori mies, jonka pelit ovat ailahdelleet. Hyviä pelejä on usein seurannut, huono peliä tänään näyttää tuo kaava sitten toistuvan. Nyt Egleskans kuitenkin nämä puheet ohjaa osastoon ja mappiin. Hyvä hyökkäys Hermannilta. Tässä Sairasen vastaanotto, joka suuntautuu tuonne todellakin kentän ulkopuolelle, mutta hienosti kaivaa Määttä tuon pallon Eglenskansille hyökättäväksi. Ja Eglenskans lähtee syöttämään. Voimasyöttö, 2 virhettä alla, mutta ne eivät mieltä paina. Ja sitten se, mitä eilen kokenut kaarti katsomossa odotti koko illan, eikä sitä saanut. Simo-Pekka Olli jujuttaa toisesta ja tekee uhan päälle myöskin tällä sektorilla. Simo-Pekka Olli on tänään pelipäällä ja se Kerttulan yleisöä riemastuttaa. Kimi Hernandez, Normunds Weinbergs, Kalle Määttä ja Weinbergs kiertää taakse hyökkäämään Rajala. Puolustaa tämän, mutta ei auta, koska Simo-Pekka Olli on verkossa. Verkkovirhe Loimolle. Hienosti Rajala oli Weinbergsin palloa yläpuolustuksella ottamassa peliin. Weinbergs seuraavana syöttämään. Tänään Weinbergs on käynyt syöttöpaikalla 5 kertaa ja vain 2 kertaa tuon syötön jälkeen on peli jatkunut. Nyt se jatkuu. Rumpunen paikasta kiertää. Weinbergs puolustaa tämän ylhäältä sitten puolestaan hienosti ja sitten pääsee hyökkäämään korkealta Jimenez. Pekka Rumpunen puolustaa, pallo ei kuitenkaan palaa enää muiden perpolaisten käsiin ja siitä Loimulle piste lisää ja hyvä henki edelleen. Orassi henki potkii 5-3. Ja Davy Justice, Venezuelan maajoukkue pelaaja, laittaa sitten seuraavalle ja liikkeelle. Weinbergs, Määttä, haetaan Sairasta. Sairasella ei ole nyt kyllä eväitä tuolla laidassa. Ei todellakaan. Sitten Jimenez, hänellä on eväitä ja hän laittaa 6. pisteen taululle ja näinköhän Rolle Jimenez on todellakin heräämässä sitten kunnolla tähän otteluun. Avauserässä hyökkäysprosentti oli vain häppöinen 20 ja mies oli 3 pakkasella. Justice. 6-3 Weinbergs hakee tämän. Sitten Määttä hakee Sairasta ja nyt alkaa kutsua vaihtopenkki kyllä Pekka Sairasta. Simo-Pekka Olli ottaa tästä Raision Loimun 4. torjunnan ja samalla Robert Seppänen jo ryntää. Vaikka numero 14 kädessään vaihtoalueelle. Ja Savonlinnan kasvatti Pekka Sairanen, synkkä hyökkäyspäivä hänellä tänään, 6 hyökkäystä, 1 piste. Ja Roope Seppänen pääsee nyt näyttämään osaamistaan. Ottaa sormilla vastaan ensimmäisen, ei saa kuitenkaan passia, koska passi menee Egleskansille. Ja lähellä on, ettei Rumpunen saa tätäkin puolustettua. Hermans kuitenkin hoitelee homman. Pudotuspelien pistepörssien 1, tässä kuvissa pistepörssien 2. Tämän kauden pudotuspeleissä 23 pisteen keskiarvolla on pinnoja hakannut Normunds Weinbergs. Henri Tuomi. Pisteitä vähän,
töitä vähän hyökkäyspäässä. Torjutaan hommia toki, Henri Tuomelakin riittää. Rumpunen laidasta, Rumpunen pysähtyy Jussi Sirviöön. Jussi Sirviö ottaa upean torjunnan keskellä. Niinkö on, ettei... Eipä olekaan, vaan sitten tässä joku intoilen tätä torjuntaa, niin siinä on käsiverkossa verkkovirhe ja siitä lähdetään tekniselle aikalisälle. Katselin tuonne Perpon vaihtopenkillä nimenomaan Ylitalon suuntaan, että onko Ylitalon jalka nyt siinä kunnossa, ettei pelihommiin pääse. Oikein kunnon rohkea liisto. Annetaan lyödä sen sinne niin monta, kun se... Niin, muistaa sitä, että se saa lyödä sinne ja se on pitoisen virhe sitten. Ja Sairanen. You stay, usually, you make one step on the side because we serve only on the man. We need to serve between the men, guys. And you change a little bit your place like usually because it's still every time direct on man. We must between the men service because we don't bring them really in problems like usually, okay? And more concentration for the side out. Ali, come on, guys. Nyt on jotain rikki Perungan pojilla ja saman tien vaikeuksia. Tällä hetkellä kentällä siis sekä Jussi Sirviö, hän pelaa nyt keskitorjuja paikka Antti Ylitalon tilalla ja siellä on Robert Seppänen, hän on Pekka Sairasen tilalla ja taisi olla niin, että toiselta vaihtopenkiltä vielä kuuli, että Sairanen, sillä varmaankin tarkoitettiin sitä, että Seppästä nyt pitäisi hakea sitten syötöillä. Seppänen pääsee hyökkäämään, hyökkää pitkäksi, eikä ota torjunnan käsiin. Loimu 9-4 johtoon tässä ottelun toisessa erässä. Robert Seppänen hyökkää, mutta hyökkää kotiyleisön riemuksi pallon pitkäksi ja Simo-Pekka Olli. Kotijoukkueen passari lähtee Kaaretkoskea sitten tavoittelemaan tällä syötöllä. Sitten tulee Iglesias, tämä vaimentaa hienosti. Jimenez. Ja tuleeko nopeaa? Tulee kutospaikalta Hernandez. Sen kuitenkin puolustaa Iglesias, joka saa passin 4 metriin. Hän joutuu sen tsekkaamaan. Rajala hakee. Ja sitten viereen Kutinlahdelle. Eikä ota kattoon, ainoa paikka salissa, johon pallo noin korkealle pääsee. Mutta Hermans Iglesias sulaa laidassa. Ensin tuli Pekka Sairanen vaihtopenkille, sitten Antti Ylitalo varmaan tuo polvivammansa takia ja ei näytä Perpolta nyt hyvälle. Hermans Eglenskas on täysin eri mies kuin kolmessa ensimmäisessä ottelussa. Lukemat ovat Kerttulassa toisessa 10-4, kun Tresna ottaa ensimmäisen aika lisää. I think it's over the first ball that we can, Kalle can play a little bit with more speed. This high ball that is no way, guys. If they have time to organization for the defense, we have difficult, okay? Then make a little bit acceleration with the reception, okay? That everything go quicker. Ali, come on. Go. Eli nyt on Perpo joutunut siihen tilanteeseen, että jotain on rikki ja nyt pitää korjata hommaa. Toivottavasti se nyt ei ole Ylitalon polvia jo rikki, ainakin kovin pahasti, mutta nyt he on joutunut vähän hämilleen ja Loimu pelaa hyvää peliä ja ottaa Perpolta ne aseet pois, mistä valmentajat mainitsi tuossa ennen ottelua alkua. Ja tällaisten miesten, kuten Robert Seppänen, pitää nyt sitten kasvaa vastuunkantajaksi. Seppänen hakee yläkädet heti Akelisen jälkeen ensimmäisessä pallossa ja onnistuu siitä ottamaan 5. pisteen joukkueelleen. Kalle Kilu-Määttä syöttö paikallaan ja jälleen tuolla alanurkassa näette noiden 2 muun käynnissä olevan puolivälierän tilanteen. Ovat sitten siellä lähteneet molemmilla paikkakunnilla tasaisesti liikkeelle, kun Egleskans onnistuu hankkimaan toisen perättäisen pisteen nyt Perungan pojille. Tässä vaiheessa kun Tresnakin kiivaa ohjata kuuntelin, niin tuli mieleen Tiivolleen päävalmentajan Ismo Tuomisen legendaariset sanat syntymäpäivän onnitteluita hänelle antaessa, että se mies vanhenee valmentaakin kerran vuodessa, mutta pudotuspeleissä vuoden kerralla. Näin on myöskin tuo Tiivolleen ottelusarja siis 0-3 tilanteessa, kuten tämäkin ottelusarja, mutta tällaisten otteiden jälkeen, jota nyt nähdään, niin tiedä mitä tässä vielä tapahtuu. Ossi Rumpunen hankkii Loimulle 5 pisteen johdon toisessa erässä. 11-6 ovat lukemat, kun Ronald Jimenez tulee syöttämään. Jimenezin pitkä syöttö, Wenbergs hakee sen ei niin pehmeillä käsillä, sitten keskeltää Sirviö. Sirviö onnistuu myös. Tänään tulee selostamassakin sanottua sellaisia lauseita, joita ei tullut aamulla pelin edessä harjoiteltua, kuten esimerkiksi, että Jussi Sirviö hyökkää onnistuneesti keskeltä.
Toinen lause, joka oli kuitenkin todennäköisempi, on se, että Robert Seppänen syöttää Perpon ollessa 4 pistettä takaa ja asemassaan hävittyään avauserän. Laidasta Hernandez. Hernandez onnistuu lyömään Tornion käsistä palloa maisemaan ja kyllä Loimu tänään tulee todellakin isolla tahdolla ja tulee vähän joka paikasta ja kyllä vielä se Loimun ykkösase hyökkäyspäässä on kuitenkin vielä ollut suutari nimenomaan tämä herra Imenez, mutta silti homma toimii. 12-7. Kimmo Kutilahti. Nurmon jymyn kasvatti, laittaa palloa liikkeelle ja toiselta puolelta tulee sitten Riikan mies Egneskans. Entäs sitten Rumpunen, joka on Raision omia poikia, Sodankylän mies. Karkoski puolustaa, sitten heittää Latvian mies alun perin Weinbergs yli. Sitten Rumpunen uudelleen 3 miestä Tornassa vastassa, vaimentaa hyvin, Määttä iso pallo. Ja tämän ison pallon päällä on Normunds Weinbergsin hyökkäys nelospaikalta ja oltiinkin jo elämän ja kuoleman palloissa. Weinbergs kuitenkin onnistuu sen hankkimaan joukkueelleen. Puolestaan on Jurmalan miehiä alun perin, kun Jussi Sirviö on seuraava kaveri, joka saadaan syöttö paikalle. Tornion Lentiksen kautta napapirin pallokettuihin ykkössarjaan ja nyt kurismiehiään tämä Sirviö normaalisti laittaa pallon takarajalle. Ja se on S numero 2 tänään Perunan pojille. Ensimmäinen oli Weinbergsin käsialaa, tämä on Jussi Sirviön käsialaa, 9-12, Perpo 3 pisteen päähän. Sirviö jauhaa purukumia, onkohan pojat käyneet Nortsakassa R-kioskella sitten ennen peliä. Laidasta Hernandez onnistuu. Ottaa tärkeän syöttövuoron poikki Sirviöltä. Henri Tuomi keskittyneen näköisesti marssii odottamaan jo kenties jonkinlaisia hyökkäystehtäviäkin, jos niitä vaikka tällä viikolla vielä tulisi. Vähissä ne tässä sarjassa ovat olleet Rumpunen. Seppänen vaikeuksissa. Määttä hakee aivan tuota katsomon luota. Ei saa Egneskans tätä enää peliin. Nyt tulee virheitä myöskin vastaanotossa Perunan pojille ja se näkyy taululla 14-9. Kun vastaanotto on kestänyt tänään aivan eri tavalla kuin vieraiden vastaava. Rumpunen. Ja lisää suolaa kaataa haavoihin. Ossi Rumpunen. Raision Loimun ensimmäinen S on tässä tälle päivälle. Ossi Rumpunen 187 senttiä. Sen syöttäjä seuraavan ottaa Karkoski hienosti. Sitten pääsee Weinbergs vastaan hyökkäällä ja siellä ei ole yksiäkään käsiä verkkonauhan päällä ja se on sitten melkoista surmaa sen jälkeen. Ja täältä tulee, Olli ei lähde hyppäämään laisinkaan, kavennus 10-15. Ja täälläkin jo kuuluttaja on ristinyt Hermans Eglenskalsin Hermanniksi, nimittäin hieman se helpottaa näitä tehtäviä. Laidasta jälleen Ossi Rumpunen 16-10, samaa rataa kulkee nyt tämä toinen erä alusta tähän pisteeseen asti. Tekninen aikalisä ja kuunnellaan Tresnakkia. The risiko from our service little bit higher because still now we cannot bring them in problems, you know, and generally we have problem with the reception because they are full of confidence. Then we must change this evolution. That is the priority. Without, if not, it will be very difficult. And come on, also easy ball in defense. Every ball is important, guys, now because we stay 5 points back one more time, 6 points. No siinä Tresnak ottaa nyt, piti pojilleen pienen luennon siitä, että nyt pitää saada syöttöpeli toimimaan. Eli he ei saa Loimua minkäänasteisiin ongelmiin tuolla vastaanottopuolella ja kun taas he itse on kyllä kärsinyt siitä aika paljon ja siinä nyt tulee ehkä isoimmat erot tällä hetkellä. Onko tässä nyt sellainen tilanne, että kun pitäisi löytää joku uusi lääke, niin nyt sitä ei enää löydykään, kun kolme ottelua on menty niin helposti? No ei se ehkä Perpolle uusi lääke ole niin hyvä syöttö, että nyt on vaan lääkepottu hukassa.
Seppäsen vastaanotosta jatketaan. Weinbergs tämä puolustaa sitten puolestaan Rumpunen, joka tekee nyt kaikkea tuolla kentällä onnistuen. Entäs Egleskans? Verkkovirhe Loimulla. Hermans Egleskans alkaa nostaa päätään ja se on sitten taas hyvä merkki rovaniemeläisten kannalta. Tokihan tämä jo Egleskansin 10. pistekin tänään, ettei nyt ihan lepikossa ole Hermannikaan tänään piileskellyt. Normunds Weinbergs vieraiden kapteeni. Tänään 7 passia, 6 tappoa. Hänestä homma ei ole kiinni ollut. Hernandez. Tämä tulee sitten jo suoraan Perpon puolelle sitten keskeltään, mutta tämän Tuomen keskihyökkäyksen kyttää kyllä Davy Justice täydellisesti ja Davin toinen torjunta tänään. Tässä Justice seuraa Tuomea ja hyppää yksin siihen eteen. Täytyistä pelin lukua Justiceilta, joka pääsee sitten syöttämään 6 pisteen etumatkaa. Weinbergs hakee nyt vastaanottoa puolen kentän alueelta. Tämän Egleskansin paukun puolustaa Venezuelan mies. Sitten tsekkaa Kolumbian kaveri. Sitten Määttä laitaa Seppänen ja ihan toista puolustusta Aiden Justice tähän saa. Ja Robert Seppänen hankkii toisen pisteensä tänään. Todellakin Robert Seppäsen 3 vuotta nuorempi veli Niklas, joka tällä hetkellä kärsii jalkapöydän murtumasta. Valittiin tuohon miesten maajoukkueen ryhmään ja aivan oikein, jos laskitte, niin Niklas Seppänen on syntynyt vuonna 1993. Siitä on aika vähän aikaa. Henri Tuomi on syntynyt vuonna 1982. Se ei auta tässä syöttöhommassa yhtään. Lukemat ovat Kerttulassa jo 18-12 Loimulle. Simo-Pekka Olli. Kaaret Koski vaikeuksissa sormivastaanoton kanssa. Sitten Weinbergs. Hän ei ihan kamalasti ujostele tässäkään hyökkäyksessä. Ja Weinbergsin hyökkäystehot ovat aika järkyttävät tässä sarjassa ja tänään 8-7 kenttään ja vastuuta hakee nyt Weinbergs kyllä isolla kädellä ympäri kenttää. 13-18. Kilu Määttä. Leijala kohti liberon Rajalaa. Sitten pääsee Jimenez pitkästä aikaa hyökkäämään. Näitä suorituksilla ei Jimenezin kamalan usein kannatakaan hyökätä. Jimenez antaa 5. pisteen tänään omilla hyökkäyksillään vierasjoukkueelle. Ja samalla Kaistenius ottaa nopeasti reagoi ja ottaa aika lisän, kun ero on kutistunut 4 pisteeseen, mutta onhan sitä vielä. 18-14 toinen erä Raision Loimulle. Good service. This is two things that is important. If not, it's 4 points still difference, guys. We run every time after the score, and everybody they go to service, sink, difficult service, quality of the service, because that is there is a problem. If we don't bring them in problem with service, we have difficult. Ongelmia on syötössä edelleen Perunan pojille ja sitä Tresnak vaikeutta ja laatua. Niin ne samat. Ajattele. Kun samalla Janne Harju ja Kaistenius käyvät tässä keskustelua ja passi jakaamaakin vähän siellä mietitään, kun Määttä laittaa syöttöä liikkeelle. Rajalaa kohti se tulee. Sitten hyökkää Rumpunen laidasta. Kaaretkoski puolustaa komeasti. Passi tulee Weinbergsille kutospaikalle ja nyt haetaan Weinbergsistä kyllä ehkä liiankin paljon sankaria tähän. Kuten nähdään varmasti hidastuskuvasta, Loimu lukee tämän tilanteen torjuntansa kanssa aivan oikein. Ollaan nähty, että nyt Weinbergsia ruokitaan joka paikasta. Kuten tästäkin Määttä hakee Weinbergsia kutospaikalta ratkaisijaksi ja 3 miehen torjuntaa vastassa. Ja Ossi Kultakäsi Rumpunen on torjumassa tätä palloa. 19-14 Jimenez. Weinbergs. Määttä nyt on Weinbergs pois hyökkäyksestä. Seppänen lähtee tsekkaan vaikeasta asennosta. Ja jotain aivan vastaavaa tapahtui eilen täällä Kerttulassa, mutta silloin pelipaitojen värit olivat päinvastaiset. Loimu pelasi näin ja Perpo pelasi niin kuin Loimu pelaa tänään. 20-14. Perpon toinen aikalisä tähän toiseen erään ja Loimu on karkaamassa 2-0 johtoon tänään. Counter-attack, we don't do it, and it come also the problem with the side out now. In this moment for the situation, it's start to be difficult. Everybody only try to play correct, that's all. Till finish for the set, it's not finished for the game. But we must come in good condition for the next set. That's all. Come on. Oh. Monessa maassa valmennusoppeja jakanut tsekkiläinen Pavel Tresnak heilutteli jo kuvainnollisesti valkoista lippua tämän erän osalta, mutta muistutti samalla, niin Karminen tässä
kuvissa valmistautuu sitten naisten pudotuspeleihin. LP-viestin passari hakemassa täältä sitten vähän välipalaa. Määttä. Iglesias niin. Resnak haki jo siinä joukkueelleen iskukykyä kolmanteen erään. Ja juuri tällaisia otteita tarvitaan. Hienosti puolustaa Määttä. Olli taakse ja Rumpunen. Hienosti kyllä. Simo-Pekka Olli on kasannut eilisen jälkeen itsensä. Ja hienosti on muuten kasannut sitten iskuvolle itseään Tampereella. Toinen erä on menossa heille ja ottelu on tasoittumassa Valepaa vastaan 1-1. Ja samoin Sampo on tasoittamassa ottelua 1-1 Salossa, mutta täällä ei peli tasoitu. Tällä ollaan menossa 2-0 tilanteeseen, kun Jimenez syöttää. Seppänen ottaa vastaan ja saa hyökätä, mutta ei ole kohdillaan. Ei ole kohdillaan nyt Akseli Määttä Seppänen. Ja Rumpunenkin jää välillä sentään kiinni. Iglesias on mies, joka torjuu kuri. Ja lukemat muuttuvat 21-15. Henki on päällä Raision Loimulla. Ja syöttämässä Robert Seppänen. Rajalla vastaanotto hyvä. Olli tarjoaa viereen Kutilahdelle. Kulkee. Ei tarvitse tätä kuviota nyt miettiä Simo-Pekka Ollin ollenkaan, etteikö tämä kulkisi. Kimmo Kutilahti suorittaa keskeltä annetun tehtävän. 6-8 Kutilahden tapot tänään. Ja sama mies Turmoosta siis lähtöisin laittaa seuraavaa syöttöä matkalle. Seppäsen vastaanotto kestää hyvin, sitten pelataan keskeltä puolestaan Perungan miestenkin osalta ja ihan riittää. Sirviö onnistuu hyvin, hän on tullut erittäin hyvin mukaan peliin. Tuntuu siltä, että kun Sirviö tuli keskipelaaksi, niin Perpo rupesi pelaamaan myöskin keskeltä enemmän kuin mitä Ylitalon ollessa kentällä. Tussi on nyt syöttöpaikalla. 16-22 verkkonaan kautta hyvin reagoi Olli. Sitten Justiis heittää laitaan passin Rumpuselle. Ja kyllä on itseluottamus kohdillaan myöskin Ossi Rumpusella. Ja pomppuakin on tullut vähintään 15 senttiä eilisestä lisää. Ja käteen kovuutta. 23-16. Pelin kuvaa tänään. Viistoon ohi Weinbergsia ja Tuomin tilttaa tämä mies Ossi Rumpunen. Nyt haetaan jo eräpalloa kotijoukkueelle, sitä ei kuitenkaan tule. Rumpusen syöttö pitkäksi. Ja Jimenez odottelee siellä seuraavia suorituksia. Iglesias pois syöttöpaikalta. Ja hänen tilalleen syöttämään tutusti, avauserästä tutusti Toni Mäkitupa. Ja Leija tulee tässä vaiheessa kyllä. Ainoa lääke alkaisi olla jo kunnon voimasyöttö ja kamala syöttöputki. Mutta näillä syötöillä ei tule. Ja veikkaanpa, että seuraavan kerran ei ole Liipasin ihan yhtä herkässään Iglesiasin poisottamisen suhteen tuolta syöttöpaikalta. Eräpallo Raision Loimula, eräpallo 2-0 johtoon tässä ottelussa. Ja tätä eräpalloa syöttää Jimmy Hernandez Pozo. Hän laittaa sen Seppäselle. Määttä juoksee 5 metriin ja törmää siinä Iglesiasin kanssa. Ja nyt on paikka Loimulla laittaa tämä jäihin sitten kerralla. Ja sieltä se tulee nimittäin Davy Justiis. Hyökkää takapaterin kenttään. Raision Kerttulassa lähdetään pitkälle erätauolle. Raision Loimun johtaessa tätä 4. puolivälierää 2-0. Niinhän se on, että huhut kuolemastani olivat villisti liioiteltuja. Voidaan todeta Raision Loimussa 3 ottelua nokki ja eilen aika pahastikin. Nyt on joukkue herännyt todellakin taistelemaan 2-0. Tästä jatketaan studiota kohden. Niin Vesa, 2 erää pelattu ja ei olisi varmaan kumpikaan meistä ennen ottelun alkua arvannut, että se on 2-0 Loimulla. No, täytyy myöntää, että ei olisi. Kyllä he on loistavasti tullut mukaan tähän peliin ja saanut kyllä tosi porukan pelaamaan juuri silleen, kun varmaan olisivat halunneet tietysti, että olisi tapahtunut jo 2-3 peliä sitten. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan ja mennään kuuntelemaan haastattelupisteeseen. Niin, tänään taitaa Ossi Rumpunella rumpusten päivä. Tomi hakkaa palloa rataa tuolla Salossa yhtä villisti kuin sinä täällä. Mitä tuolla teidän pukukopissa ennen peliä tapahtui, että saitte homman käyntiin näin hienosti? Ei siellä oikeastaan mitään erikoista tapahtunut. Puhuttiin vaan, että aloitetaan rennosti ja rohkeasti. Että sillä me pärjätään ja tähän asti ainakin meni ihan hyvin.
No, Perpon juna on nyt lähtenyt pois raiteelta. Se varmaan tuo teille entistä enemmän itseluottamusta. Kyllä, totta kai, että toivottavasti ei ole sitä paikalleen vielä. Että kyllä tää täytyy nyt hoitaa tää yksi erä vielä. Ei ole ikinä helppo pitkä erätauon jälkeen. Nämä on näitä samoja kliseitä, mitä täällä pudotuspeleissä kuullaan, mutta verrataan eiliseen iltaan ja fiiliksiin tuossa eilisessä pelissä. Milloin tänään alkoi tuntua paremmalta? No heti siitä alusta varmaan, että kun siinä ei, vaikka mentiin tasatahtiin, niin ei tullut sellaista paniikkia missään kohtaa. Eilen kun hävittiin muutaman pinnan putkeen, niin tuntui, että tuli semmoinen, ruvettiin heti puristaa mailaa. No, päästetään sinut pukukoppiin. Siellä on varmaan aika iloinen meininki verrattuna eiliseen. Kiitos, toivotaan. Niin, tuossa puhuttiin mailan puristamisesta, mutta ilmeisesti senkin yli päästään. Pistä Vesa pikaisesti pakettiin 2 ensimmäistä erää. Pikaisesti pakettiin pistetään 2 ekaa erää silleen, että Loimu hyvää monipuolista peliä ja on vähän niin kuin yllättänyt Perpon housut kintussa nyt oikeastaan. Niin sieltä ei oikeastaan pääse, kun he ulkomaalaispelaajat pääsee jonkinasteiseen suoritustasoon ja muut on nyt kyllä ihan jäässä. Katsotaan näyte numero 1 sieltä. Se varmaan kuvastaa jonkun verran myös peliä ja pystyt siitä enemmän sitten analysoimaan. Joo, eli tähän halusin vaan ottaa näytteen siitä, kun taas mietittiin sitä, että ottaako ne Loimun kokeneet pelaajat vastuuta, niin kas noin. Kyllä Simo-Pekka Olli on tullut tänne ottamaan vastuuta ja jatkamaan tätä. Hän haluaa tehdä talviloman matkan Rovaniemellä vielä parikin kertaa. Ja kun alussa epäiltiin sitä, että oliko Kai Steniuksen julkinen ripitys hyvä vai huono asia, niin ei tässä nyt ainakaan voi sanoa, että se olisi Simo-Pekka Ollin otteita heikentänyt. No ei kauhean moni ei varmaan voi väittää, että olipa huono, että Kaitsu avasi suunsa siinä lehdistötilaisuudessa. Tossa on tulos, eli en mä tiedä, ei se varmaan siitä pelkästään johdu. Voi sillä olla yksi osa ja se osoittaa siitä, että nämä Jimi ja Simo-Pekka, niin ne on kovia pelimiehiä. Nimenomaan ja kokemusta, koska ton sama jos tekisi junnulle, niin voisi olla ihan päinvastainen tulos. Niin, no eihän noi pojat mitään ikämiehiä vielä ole, ei, mutta kokeneita pelureita kuitenkin. Mennäänkö seuraavaan näytteeseen, niin saat analysoida sitäkin tarkemmin. Mennään vaan joo, ja tosissaan tässä on näyte siitä, että tässä on tämmönen Perpolta selkeästi huono vastaanotto ja siihen joudutaan kaivaa hihalla passia. Tempo on aivan eri kuin se, mitä normaalisti kutospaikan hyökkäyksestä. Ja nyt siinä yksi niistä ainoista onnistujista Perpon puolelta mies, ketä tuppaa onnistumaan yleensä aina näissä pudotuspeleissä, eli Nortsa, niin pamauttaa pallon ruutuun. Ja hän on nyt täällä sillä asenteella liikenteessä. Hän ei hätkähdä pienistä. Hän taistelee edelleenkin samalla tasolla, mitä hän on tehnyt kolme peliä. Ja lyö tommosesta täysin väärällä temmolla tulevasta kutospaikan passista pallon hyvin ruutuun, mutta muu joukkue ei oikein seuraa nyt mukana. Ja tässä puhuttiin aikaisemmin taannoin Savonlinnassa, kun oltiin, niin Heren kanssa siitä, että on se kumma jätkä toi Nortsa, että sillä on niskassa vammaa ja on kaiken näköistä veteraanipelaajaa ja muutakin kremppaa, mutta niin se vaan porskuttaa näissä ratkaisupeleissä aina vaan eteenpäin. Joo, huppa vaan kasvaa, kun pelit kovenee ja niin ei se ihme, jos niskat menee jumiin tuolla purkajaumisella, mutta se on ihan sama, mitä se kaveri tekee, se tekee sen kaiken tyylillä ja on nimenomaan semmoinen kaveri, jonka varmasti joka ikinen coachi haluaisi joukkueeseen. Äsken tuossa puhuttiin Simo-Pekka Ollin hyvistä otteista, hän on siis loistava Loimun passari, mutta legendasta löytyy meille myös Suomen ehkä yksi parhaimmista, ellei paras passari Kari Kalin. Kari Kalin, kävelit jälleen kerran tuosta Kerttulan ovesta sisälle. Minkälainen erikoinen tunne sulle tulee, kun tänne palaat rikospaikalle niin sanotusti? Kyllä tänne on aina mukava tulla, että aika harvoin tulee nykyään käytyä, mutta aina kun tulee, niin tosi mukavaa. Että paljon on tuttuja ihmisiä. Onko tämä se pyhin paikka sun lentopallouralla? No kyllä tietysti sillä on pyhä paikka. Että toki silloin Loimussa, kun pelasin mestaruussarjassa silloin alussa, niin pelattiin Turussa. Että se oli myöskin tosi pyhä paikka. Ja sitten siirryttiin, vuotta en ihan tarkkaan muista, mutta siirryttiin tänne Raisioon, niin kyllä tästä sitten tuli se ihan oma kotisali ja kotikenttä. Vaikka asutkin toisella puolella Suomea, niin onko se Loimun tulos, jonka ensimmäisenä tarkistat aina, kun lentopallotuloksia katsot? No, kyllä se. Toki täytyy myöntää sitten, kun olet vanhoja pelikavereita eri joukkueissa valmentajina, niin tulee katsottua myös näiden joukkueiden tulokset aika tarkkaan ja seurattu myöskin niitä joukkueita. Niin, näistä porukoista pelasit 3 TM-kisat muun muassa, niin aika moni valmentaa. Sinusta ei kuitenkaan ole valmentajaa tullut. Mikä sun lentopalloelämä tällä hetkellä on?
No se on aika olennainen, niin kuin sanomalehtien, television, teksti TV on aika tuttu, että niiden varassa ja silloin tällöin soittelen noille vanhoille pelikavereille, mutta aika hiljaa siellä on kaiken kaikkiaan lentopalloa. Saatko tarpeeksi sitten lentopallosta, että sinusta ei tullut valmentaja? No varmaan hetkeksi aikaa, mutta sitten myöskin elämäntilanteet, että muutin tuonne Lappeenrantaan ja siellä hetken aikaa oli lentopallon parissa, mutta lentopallorintama siellä on aika hiljasta. Se olisi vaatinut itseltään aikamoista motivaatiota ja lähteä tekemään pioneerityötä tavallaan siellä, niin minusta ei ollut siihen ja se oli niin tavallaan helppo vetäytyä sitten. No entä Kari, sulla on eniten maaotteluita edelleen ja tulee ilmeisesti olemaan ikiajat Suomen paidassa. Millä tavalla olet seurannut Suomen miesten maajoukkueen nousua tässä viime vuosina? Erittäin hyvillä mielin. Olen käynyt katsomaan maailmanliigapelejä joitakin, en tietenkään kaikkea enää, mutta todella hyvillä mielin ja varsinkin EM-kisan menestys silloin sijoitus 4, tosi lähellä mitali, eli loppuottelupaikka erittäin lähellä, ihan pienestä kiinni ja kaikki tosi hyvillä mielin ja kyllä viime kesänäkin kävin katsomaan maailmanliigan peliä, niin jätkät oli ihan hirveässä kunnossa siinä vaiheessa. Et vähän harmittaa se loppukesän sitten pieni repsahdus, pieni väsyminen siinä, mutta kaiken kaikkiaan kiitettävä arvosana viime vuodesta ja aikaisemmistakin. Vesa, sä oot varmaan ollut polvenkorkunen ehkä, kun oot nähnyt Kari Kalinin pelaavan, mutta minkälaisia muistikuvia, mielikuvia on Kari Kalinin pelaamisesta? Aikamoinen kettu varmaan ollut tuossa verkolla. Kari oli kyllä tosi kova passari ja oli siihen aikaan myös aika pitkä passari vielä ja tekivät Jokisen Jussin kanssa paljon tuhoja jo silloin aikana. Niin, Jokisen Jussi löytyy myös täältä katsomon puolelta. Siinä on ollut varmaan sellainen tehokaksikko, että oksat pois. Ennen kuin mennään katsomaan tämän ottelun tilastoja ja muiden otteluparien tuloksia, niin katsotaan Urho TV:n tulevia lentopallolähetyksiä. Nämä muistutuksena. Ensi keskiviikkonahan jatkamme miesten puolivälierillä tai vaihtoehtoisesti naisten välierillä ja huhtikuun 1. päästään sitten myös miesten välierien kimppuun. Ja finaalilähetykset alkavat 10. huhtikuuta ja toki otteluparit selviävät sitten tuonnempana. Niin, tämä ottelupari on tilanteessa 3-0 toistaiseksi vielä Perpolle, mutta Loimu sinnittelee kovasti mukana. 2 erää on mennyt. Jos saadaan muidenkin otteluparien tilanteita tähän, niin katsotaan vähän miltä ne näyttää. Siellä on Piivollei Sampo tilanteessa 1-1. Joo, eli siellä nyt on taas nyt on piukasta kamppailusta kysymys. Siellä on samalla lailla Veitsikurkulla Piivolleilla ja eikä ole yhtään varaa löysäillä, mutta niin Sampo näyttää vieneen toiseen erään, mutta ehkä siellä vielä taisteluytyy. Ja iskuvollei Valepa vei ensimmäisen erän, eli alta vastaajat ovat olleet tänään ensimmäisessä erässä vahvoilla. No joo, kieltämättä on näin, mutta ei varmaan kenellekään yllätys, että iskuvollei Valepa on nyt 1-1, että siellä mennään varmaan 5. taas tänään ja tapellaan koko rahalla. Näin. Sitten tämän ottelun tilastoja. Täältä löytyy mielenkiintoisia tietysti näiden pistemiesten kanssa, mutta sitten sulla on vielä tarkempia tilastoja, joista voit valaista vielä lisää. Joo, eli Kaitsu otti kantaa tuossa ennen ottelun alkua, että Loimun on tarkoitus hyökätä vähän nopeammin. Sitten tiedä, että onko passitempoa tarkoitus nopeuttaa tuskinpa, vaan oli tarkoitus pelata keskeltä ehkä enemmän. Ja nythän he on pelannut 11 kertaa keskeltä tässä ottelussa ja Justisilla on onnistunut prosentti 100 ja Kutilaidellakin 75, eli vieläkin voisi kyllä ihan hyvin lisätä. Ja täytyy muistaa, että Loimu on nyt tässä tilanteessa, missä he on 2-0 johdossa ja Jimenesin tilastot on 5, he on miinuksen, 5 pistettä on miinuksen puolella, eli käytännössä katsoen nyt ei voi ihan sanoa, että he on 5 miehellä pelannut tai 6 miehellä, kun libero lasketaan, mutta ulkomaalaisvahvistus ei täytä tänään vahvistuksen kriteereitä ja silti joukkue porskuttaa hyvin tällä hetkellä. No mitkä on nyt sitten ne eväät, jolla mennään 3. erään? Täytyy sanoa sen verran ainakin, että tuossa toisessa erässä katse kiinnittyy Ossi Rumpusen, joka oli huikeissa liekeissä. Sitten taas toisaalta Perpon puolelta Egleskan saatiin aika hyvin varjoon. Saatiin vähän varjoon ja kyllä Rumpusen esiintulo on hieno. Hän on, sanotaanko, että hän on keskimääräisesti lyhyempi
keskimääräistä lyhyempi lentopalloilija, mutta semmoinen räväkkä, hyvä nuori kundi tuulettaa iloisesti koittaa sytyttää joukkuetta ja sytyttää siinä samalla itseään. Hänen esitystään on hieno katsoa ja nämä ei ole helppoja paikkoja junnuille pelata selkäseinään vasten, mutta ottaa nyt hienosti haastetta vastaan, haastaa kokeneemmat vastustajat toiselta puolelta. Ja tää on ne eväät, mitä Loimulla pitää olla. He tarvii koko joukkueen voiman ja he tarvii tähänkin erään hyvän alun. No mitäs Hermanni, minkä takia, ei voi nyt sanoa tietenkään, että hän on varojen mailla, mutta eiliseen verrattuna ja aikaisempaan ottelusarjaan verrattuna ehkä hieman unessa. No on, mutta toisaalta ei tule tukea muualta myöskään, eli nyt on kyllä vahti päällä ja totta kai tietenkin kun hän on hyökännyt paljon tähän asti, niin loimulaiset jo olettiin eilen, että he olisi oppinut torjumaan Hermanni ja ei ollut eilen vielä se päivä, kun oli opittu, mutta nyt näyttäisi olevan tilanne semmoinen, että nyt osataan ottaa ne hyökkäyssuuntaan. Nyt tavallaan, jos toivottaisiin tosi tiukkaa matsia, niin meidän pitäisi olla Perpon puolella ja toivoa, että Perpo veisi seuraavan erän. Mitkä on ne aseet, mitkä Perpon pitää ottaa nyt käyttöön, jotta tuo kolmas erä menee vieraille? No oma peli hanskaan takaisin, eli Perpo on hallinnut tätä niin suvereenisti, että en voi takuu varmasti tätä sanoa, mutta jotenkin mulla on semmoinen olo, että onko se asenne oikeasti ihan täpöillä kunnossa. Ja sitten toki heidän peliään sekoittaa nyt, että Ylitalon loukkaantuminen, se saattoi olla, että se tapahtui jo esimerkiksi eilen mutta on kuitenkin vaikuttanut heidän pelaamiseen ja Sairanen ei ole saanut sitä laidasta oikein kuolemaan palloa ja joutunut tekemään pieniä muutoksia, mutta kyllä ton porukan pitäisi, se on kokenut porukka, niin kyllä sen pitäisi kyllä pystyä niinku kaivamaan kuitenkin itsensä peliin tuolta ainakin aika paljon paremmin, mitä se nyt tekee. Jos nyt oikein vitsikäs haluaisi olla, niin voisi tietenkin sanoa, että Perpo häviää tämän ottelun tahallaan, jotta saa viedä ottelusarjan vielä kotiin ja katkaista siellä. No ei takuu varmasti tietenkään tee niin, eli kyllä he haluaisi varsinkin nyt kun Ylitalon ilmeisesti polvi vähän vaivailee, kyllä he haluaa sitä lepoaikaa siihen. Nortsan niskassa on jotain häikkää ja haluaa sillekin lepoa, eli kyllä he haluaa katkaista tämän sarjan tänään. Miten se onnistuu, niin se on nyt siitä kiinni, että heidän täytyy takaisin palata omalle tasolle. Niin, ja tässä vaiheessahan pelit on kuitenkin eri kuin sitten ne finaalit, jossa halutaan tietysti juhlia kotosalla. Mutta kohta on kolmas erä käsillä, joten siirrämme vastuun Tonille selostamaan. Ja että oikein vastuutakin tulee tänne. Palataan vielä noihin kahteen muuhun otteluun, joita pelataan siis samaan aikaan Salossa ja Tampereella. Siellä lukemat ovat siis 1-1 ja kun avauserän jälkeen totesin, että tänään on Rumpusten veljesten päivä, niin toisessa erässä Tomi Rumpunen on sitten ollut pahasti jäässä avauserän jälkeen 7+7 Piivolleelle. Toisen erän jälkeen tilastot näyttävät 8-0. Siellä on Hondurasin mies Luis Alberto Salgado sitten herännyt toisessa erässä ja Salgadon lukemat ovat Sammolle 14+13 kahden erän jälkeen. Ja alla oleva ottelu Iskovolley Valepa on siis lukemissa 1-1 ja siellä taas Edvard Venski oli avauserässä jäättävä 7+7 tehoilla. Toisen erään Venski ei tehnyt pistettä, kun taas Iskovolleyn sankariksi toisessa erässä nousi Sauli Silpo tehoilla 9+8. Mielenkiintoisia hetkiä eletään todellakin tänään miesten Lentisliigan puolivälierissä ja neljänsissä otteluissa. Piivolleyn Sampo on siis lukemissa 0-3, mitä tulee ottelusarjaan. Isku Valepa on Iskulle 2-1, mitä tulee tähän ottelusarjaan. Ja tämä ottelu, jota Kerttulassa tänään Urho TV:llä pelataan, on siis Perpolle 3-0 ottelusarjan suhteen, mutta tämä ottelu Kai Steniuksen valmentaman Loimun 2-0 johdossa. Ja tänään on hymyjä enemmän katsomossa huomattavasti kuin eilen. Egneskanssista Vesa Kujanpää tuossa antoi analyysinsä ja kun Egneskanssin tilastoja tänään katsoo, niin hänen tappoprosenttinsa nyt on vielä kohtuullinen 45, mutta katsotaan noita virheiden määrää, niin se on se homma, mikä Egneskanssin peliin tänään on sitten negatiivista sävyä nyt, nimittäin 5 pistettä on Egneskans tehnyt vastustajalle tänään hyökkäyksistään. Kutilahti laittaa, nyt on tullut muuten Antti Ahokumpu kentälle ja Ahokummusta irtoaa vastapallo samoin tein. Jimmy Hernandez Pozo on hereillä verkolla, kuten tässä nähdään, se tulee suoraan kaikkien playoff-parran kasvattajien isältä Antti Ahokumpulta.
Jimi Hernandez vastapalloon 1-0 ja Loimu todellakin tarvii tähänkin erään sen hyvän alun. Ahokumpu saa tämän vastaanoton kohdille, mutta hampaatonta on Perpon yritys tässä erän alussa. 2-0. Davy Justice kiristää tähän palloon pomppuaan ja tunkee kätensä sinne ja nappaa siitä. Torino lisää Torinat nyt 8-3 Raisio Loimulle. Kimmo Kutinlahti laittaa seuraavaa syöttää liikkeelle edelleen Ahokumpua kohti ja se on varmasti tätä rataa kyllä se lääke, jota Loimu tulee antamaan tästä eteenkin päin. Sitten Rumpunen laidasta 3 miehen torjunta vastassa, mutta ei ole tänään Ossi Rumpusen pysäyttäjäksi Perungan poikien torjunnasta ollut. Rumpunen onnistuu ja tekee 11 pisteensä tänään. Hän on ollut kentän paras pistemies yhdessä Hermans Eglerskanssin kanssa. Ja Kutinlahti pelaa hienoa hyökkäyspeliäkin tänään, kuten torjuntapeliä on sitten syöttämässä. Sen sijaan onnistu, kun Eglerskans polkee laidasta. Tekee 12 pisteensä tänään. 25 pistettä on Eglerskanssin pistekeskiarvo ollut tässä sarjassa. Joten aika paljon vielä huutaa tältä päivältä tuohon pääraja on auki ja sieltä ei pysty tätä palloa Loimuina puolustamaan peliin, kun Jussi Sirviö on syöttämässä seuraavaksi. Loimu ja keskeltää Justice. Missä on luurannut Loimun keskipeli edellisen 3 ottelun aikana? Tänään sitä tulee Davy Justice. 4 passia, 4 tappoa. Kimmo Kutinlahti 8 passia, 6 tappoa. Jäätävät tehot keskeltä Loimulla tänään. Rumpunen. Sitten seuraava ratkaisu. Määtälä on todella tiukka passi laitaan Weinbergsille ja Weinbergs hoitelee tehtävänsä laidasta ja Weinbergsistään tämä homma ei ole ollut kiinni. Hän on kuitenkin 70% tehoilla hyökännyt tänään ja ei jakoja Loimun torjunnalla. Hermans Eglerskans. Häntä on vaihdettu tänään pois syöttämästä useampaan otteeseen. Katsotaan miten nyt kulkee. Kulkee hyvin Hernandez. Saa kuitenkin vielä hyökkäystä tämän jälkeen. Onnistuu. Edelleen hampaatonta on Perpon pelaaminen tämän 3. erän alussa. 5-2. Jimi Hernandez. Melko tiukka on tuo vastaanotto. Sieltä Ollilta kuitenkin luottoa laitaan ja Jimi onnistuu laittamaan seuraavan syötön Ahokummulle. Ahokumpu edelleen vaikeuksissa vastaanotokassa. Sitten Jimenez laidasta nyt vaimentaa Perpon 3 miehen torjunta hyvin. Määttä antaa taakse Eglerskans. Hernandez puolustaa yhdellä kädellä Liber Rajalaa. Sitten laittaa Rumpunen sormilla yli. Iso pallo on nyt pelissä. Eglerskans. Hernandez puolustaa, mutta ei saa tätä palloa sentään enää peliin. Ja nyt Kalle Määtän vastuu tulee Hermans Eglerskansin levelle 19-vuotiaille latvialaisille hartioille. 3-5. Eglerskans puhalsi eilenkin aika lailla tuossa 4. erässä. Normunds ei puhalla, Normunds jauhaa seuraavan syötön Hernandezille. Hernandez on nyt myöskin vastaanotossa hyvä. Sitten vaimennetaan jälleen Jimenezin hyökkäykset. Jimenezistä ei ole tehoja tänään saatu. Rumpusesta sen sijaan on ja saadaan edelleen. Ossi Rumpunen, illan 10. piste. Ja sinne jää palloja. Tätä vauhtia sunnuntaina Lapin urheiluopistolla pelataan kello 17 näiden joukkueiden kanssa. 5. ottelu. Määttä. Eglerskans vaimentaa Loimun torjunta. Justice hakee tämän pallon, lähtee käymään ilmeisesti kahvillakin vielä tuolla loikkii aitojen yli. Määttä. Ahokumpu pääsee hyökkäämään, mutta hänet nollaa kaksikko. Kutinlahti, Olli. Kimmo Kutinlahden illan 3. torjunta ja lukemat muuttuvat jo 7-3. Ei löydy nyt toiselle yleispelaajan paikalle Perunan pojilta miestä. Sairanen lähti. Seppänen lähti, nyt Ahokumpu pääsee yrittämään, mutta ei ole lähtenyt häneltäkään varmaan homma kulkemaan. Henri Tuomen keskihyökkäys sen sijaan kulkee. Sitten kuvitellaan äkkiseltään, että Tuomen kautta keskeltä ryhdytään myöskin pelaamaan jonkin verran enemmänkin. Henri Tuomi, 27-vuotias todellakin miesten maajoukkueen ryhmässä jälleen tulevana kesänä 4 maaottelua Tuomella jo vyöllään. Henri Rajala odottaa entisen pelikaverinsa syöttöä. Hernandez. Olli katsoo missä miehet. Kutospaikalla Hernandez ja aikamoiset tarrat käsineet tuntuvat nyt olevan Perpon torjujilla. Tämäkin pysähtyy sitten Määtän käsiin omalle puoliskolle. Aika lisää, tekninen sellainen, koittaa tilanteessa 8-4 edelliserän tapaan.
oranssin myrskyn pyöriessä Kerttulassa. I now go really only against the number one, okay? Jimenez. We must broke them somewhere. That is not possible. And put all the concentration for the reception, guys, that we don't take easy. Kurikos sillä Ahokummilla numero 12 ei tarvita kahta. Anteeksi 10. No niin, eli siinä lähdetään nyt sitten Perpo-toimesta rikkomaan Jimenezin vastaanottoa ja koitetaan saada sitä kautta se oma peli käyntiin. Sillä tällä hetkellä kyllä oranssi aalto vyöryy parhaillaan todella laajalla rintamalla Perpo yli, että sieltä tulee rumpusta ja tulee Justisia ja tulee Hernandezia ja kyllä joka ukkoa vyöryy sieltä. No ehkä Jimenezia lukuun ottamatta vielä toistaiseksi, mutta josko hänkin herää. Sitä odotellessa. Simo-Pekka Olli suuntaa syöttänsä Weinbergsille keskeltä Sirviö. Jälleen Hernandez puolustaa. Hänellä on tänään myöskin P-päivä. Jimenez epäonnistuu ja Jimenezia Pavel Tresnak pyysi niin sanotusti rikkomaan tuota loimupeliä joltakin osa-alueelta ja se piti olla se osa-alue Rolle Jimenez ja ainakin onnistuu. Jimenez -2, 5 pistettä -2 tänään. Määttä. Rajala. Olli, Piereen Kutilahti nyt jää taakse, mutta samalla on yksi Sirviö verkossa ja Kutilahden puhdas tili saa jatkoa. 9+9. Kohtalaisen mukavasti. Engelskans ja Sirviö viristelevät siellä, nyt alkaa kuitenkin hyytyä. Kolmatta erää mennään ja sitäkin mennään Loimun ohjastuksella. Karetkoski, Määttä, taakse, Ahokumpu. Ei saa Ahokumpu vieläkään, pistetty liian auki. Määttä joutuu ottamaan nyt ensimmäisen kosketuksen. Karetkoski passaa, tiukan Egleskansille, ei onnistu. Sitten passaa Kutilahti, Hernandez ja nyt Hernandez laittaa sitten satelliitin kiertämään maata kiertävälle radalle. Mikasa Merkkisen sellaisen. Pettinin kohtaan taitaa osua kubalaissyntyisen Jimin laita hyökkäyksessä käsi. 6-9. Antti Ahokumpu. Hänellä mitaleita jo 4 kappaletta SM-liigasta. 2 kultaa, 1 hopeaa ja 1 pronssi. Näillä syötöillä tuo mitalitilin jatkuminen on tiukassa. 10-6 ja kuten totesin niin aikaisemmin, niin Perpo kävi tänään Naantalin hiilivoimalassa hakemassa voimaa, mutta tuntuu, että ainakin Antti Ylitalon jalka ei ihan kamalasti tuosta 3 vartin kävelylenkistä tykännyt. Ylitalohan joutui vaihtoon tuon polvivaivansa takia, todennäköisesti polvivaivansa takia. Kumpu sortuu nyt sitten vastaanottovirheeseen. Kimmo Kutilahti syöttää tänään kyllä myöskin toistamiseen. Antti Ahokummulle jo tässä erässä myrkkyä. 11-6 tilanteessa Pavel Tresnak. Perungan pojat turvautuu erän ensimmäiseen aikalisään. Closer to the net, because like this, if it's over, then you play overhand. Because if you take the short service like this and you come not with the underhands, and you stay really too much in backcourt, you know. Like, come on, guys, come on, don't. Tuo yrittää. Edelleen pallo kerralla taas. Pallo kerrallaan. Kai Steniuksen sanoma tämän aikalisän päätteeksi. Kun Salossa Sampo johtaa 3 erää 8-6 ja Tampereella iskuvolleen valempaa 11-8 nuottelut ovat saaneet uuden suunnan avauserän jälkeen, kun täällä ei suunta ole vaihtunut eikä tunnu vaihtuvan. Jimenez puolustaa, Hernandez lyö pallon kenttään. Tulee aika tasaisella rintamalla kyllä Loimu tuolla hyökkäyspäässä. Rumpunen 10, Hernandez 9, Kutilahti 10, Justin 7. Ja hämmästyttävähän tässä on se, että joukkueen ykköshammas Jimenez vain 4 pistettä. Hän on ollut joukkueen ylivoimaisesti huonoin pistemies ja 5 pistettä huonoin pelaajakin käytännössä tänään. Nyt Justis.
Olli ei anna Justiisille, vaan laittaa Rumpuselle. Justiis varmistaa. Olli hakee tämän hihalla. Se on ihan nappipassi Hernandezille. Ei saa puolustettua. Aivan nappipassi laitaan Jimmy Hernandezille ja Jimmy nauttii tänään. Eilinen penkkikomennus on pistänyt Hernandeziin kyllä tänään aivan uusia virtoja. Kun Pavel Tresnak joutuu turvautumaan tähän liikkeeseen, siellä on nyt sitten 4. kaveri kokeilemassa. Toisaalta ollaan kyllä palattu siihen alkuperäiseen Ahokumpu kentältä ja 3 liigassa pelaavasta Sarse-veljeksestä. Ainoa peliä jatkava eli Pekka kentälle takaisin. Määttä taakse Egleskals. Nyt on Justiis hakemassa Hernandezin kanssa tätä vaimennusta. Sitten jää Sirviölle passi taakse. 14-6 lukemiin mahdollisuus tällä hyökkäyksellä. Rumpunen hoitaa torjunnan käsistä. Ja jos on sanonta, että yksi yö ei voi ihmeitä muuttaa, joskus lausuttu tässäkin selostamossa, niin ei lausuta kyllä nyt. Tämä peli on täysin erilainen kuin eilinen, niin paljon kuin pystyy olemaan. Täysin erilainen kuin nuo 3 ensimmäistä ottelua kaiken kaikkiaan. Sairainen Määttä, Weinbergs, tämä pallo tulee pisteeksi vastaan Perpolle. Normunds, Weinbergs onnistuu laidasta. Hänen hyökkäysteonsa todellakin ovat tänään olleet yli 70% luokkaa. 10+5 näyttää Weinbergsin saldo tällä hetkellä, kun Jussi Sirviö tuli kentälle Antti Ylitalon tilalle jo ottelun alussa ja Sirviö on nyt syöttöpaikalla. Sirviö saalis on tänään ollut 3+3. Olli takapassi, Rumpunen jujuttaa onnistuneesti. Kaikki mihin Ossi Rumpunen tänään koskee puuttuu pisteeksi Loimulle. Näin vastaanottoa Jimeneziltä Ollin takapassi. Ja vaikeastakin tilanteesta Rumpunen hoitaa homman himaan. Lähtee syöttämään seuraavaksi. Nyt on enemmän intoa, liikaa intoa syötössään. Ja se on muuten todellakin näin, että vasta 5. syöttövirhe Raision Loimolle tänään. Kyllä. Herman Egleskals on tehnyt jo pari syöttövirhettä. Pelkästään hän. 8-15. Nyt todellakin tarvii tapahtua jo puolittaisia ihmeitä. Ja se on kovin lähellä saada tästä alkusysäyksensä, mutta ei pitkäksi. 16-8 kolmas erä toisella teknisellä aikalisällä. Aika lähellä oli kenttää tuo pallo. Omat nelosesta, tuu puolustaa. Äsken lähit peippiin, niin tavallaan se nyt oli tuurilla tullut se lyönti, mutta jos olisit ollut omalla puolustuspaikalla, olisit chanssi. Nortsa ei tule mitään peippiä, se lyö tuohon jyrkän viista nyt. Tuo aina tänne. Because look, we stayed 2-0 back and now it's 8-point difference. What do you want to more? Then play only good, that's all. Correct. Ale, come on, and make pleasure. Enjoy it, because you are in the TV, guys. Then smile a bit, please. Tresnakilta hieman ehkä erikoiset ohjeet siihen. Hän kertoi ensiksi tilanteen pojille ja käski sitten nauttia, koska olette telkkarissa. Mä veikkaan, että nyt ei kauheasti nautittu. Kaitsu antoi ohjeita siitä, miten Nortsaa vastaan puolustetaan ja pelataan, koska se nyt tuntuu olevan se mistä se peli Perpolle vielä voi kääntyä, jos kääntyy. Ero on iso jo, mutta niin kauan kuin toisella joukkueella on Normund Weinbergs, niin mikään ei ole varma. Erittäin hyvin sanottu. Jimmy Hernandez on tänään todellakin ollut peli päällä. Määttä laitaan. Se Normunds Weinbergs on tämä mies, joka koskee palloa viimeisenä. Tämän näköinen kaveri. On tehnyt pari pistettä aikaisemminkin. On voittanut 8 SM-mitallia, 3 kultaista. Muun muassa Normunds Weinbergs, jolla tänään 106. pudotuspeli kaikkiaan 485. liigaottelu, 6500 pistettä kohta tehtynä. Hernandez ei auta Weinbergsin syötötkään, mutta tämä torjunta on sitten puolestaan sitä, mitä varmasti Tresnakin haluaa. Kovin leveitä hymyjä sieltä ei kuitenkaan tule, mutta tulee piste, joka luo Perpolle uskoa. Nämä pojat käyvät samassa parturissa. Pekka Sairanen ja Henri Tuomi, heistä Henri Tuomi torjujana. Weinbergs syöttämään. 10-16. Ossi Rumpunen varmasti jää märehtimään tuota edellistä epäonnistumista.
Sekin katsevaihtopenkillä seuraa Weinbergsiä. Weinbergsin syöttöverkkoon ja aika syvä huokaisu kuuluu noin 500 katsojan miehittämästä ja naisittamasta Kerttulan katsomosta, kun tuo syöttöverkkoon pysähtyy. 17-10. Davy Justiz. Tämä syöttö Weinbergsille, joka hänkin nyt sitten epäonnistuu vastaanotossa ja sitten Määttä puolestaan vierailee verkkonahan väärällä puolella. 18-10. Sitten on Weinbergs käymässä keskustelua päätomarikentän Taron kanssa. Kalle Määttä. Eikö Weinbergs otetaan vielä puhutteluun? Kuka sieltä nyt haetaan? Ei Weinbergs, vaan Henri Tuomi. Ei kiukutella kuuluu katsomosta. Osuva huuto tuohon paikkaan. Davy Justiz. 18-10. Tilanteessa kuitenkin Pavel. Etunimeltään Tresnak, sukunimeltään ottaa Perpolle toisen aikaa lisää. Ja kuunnellaan. From yesterday, everybody know he use every moment for to help the home team. Then cool guys, cool. It's not necessary to make show. We finish the game and that's all. And from our side, we try to finish it correct. Ali, come on. Ali, oh. Wait. Vesa, jos sä olisit valmentaja, niin mitä sä tekisit tässä tilanteessa? Tai Perpo valmentaja? Kyllä mä varmaan koittaisin potkia jotain tuolla ja nuria, haukkua ja huutaa jonkun ja kaataa varmaan vesipullot kentällä, että saataisiin hetkeksi peli seis tai jotain. Repi paidan, ihan mitä tahansa. No en mä varmaan omaa paitaa repisi, mutta jotain tuohon saataan muutosta. No jätkät ne on ihan perus esimerkki noita virkamiesjoukkueesta tällä hetkellä. Kukaan ei tuuleta, kukaan ei iloitse. Haluuks ne edes kääntää tää ottelu? Näyttää vahvasti siltä, että ei. Ehkä tässä mennään jo seuraavaa ottelua kohti. Siltä tuntuu, Tresnakin ohjeet kuulostivat siltä, että seuraavaa ottelua kohti ollaan menossa. Pitää tarkistaa videoarkistoni tuolta Someron suunnalta viime kaudelta, että kuinka monta paitaa repi Kujanpää näissä tilanteissa ja kuinka monta mehukannua sinne kentän laidalle kaatui ja kuinka kovasti siellä sitten huudeltiin. Tuomi on tässä. Ja hän on Henri etunimeltä ja hän syöttää seuraavaksi ja tuntuu, että Tuomi on nyt kyllä viimeisiä sotureita, jotka lähtevät tästä rintamasta. Muut ovat kovin antautuneen oloisia. Sairanen pysähtyy Kimmo Kutinlahden ja Simo-Pekka Hollin torjuntaan. Ja aikamoinen myräkkä todellakin, oranssi sellainen tänään Kerttulassa puhaltaa. Tässä nähdään tuo komea torjunta. Sieltä Määtän passi laitaan ja siellä on laidassa torjumassa SP Olli, joka hoitaa siitä torjuntapisteen, kun tästä puolestaan tuulettaa oikein kunnolla Jussi Sirviö. Hänen pitää nauttia näistä hetkistä ja antaa näyttöjä pelipaikan suhteen. Päivän komein tuuletus perpolaisittain. Ehkä jopa ensimmäinen. Jussi Sirviö 12-9. Kalle Määttä syöttää seuraavaksi. Ja jos joskus selkä on seinää vasten ottelussa, niin nyt se Perpolla on. Hernandez. Olli taakse. Ja takana on Jimenez. Nyt Jimenezkin onnistuu. 6. piste Olle Jimenezille. Tänään se on 20. Loimulle tähän erään. 20-12. Jos tämän lajin nimi olisi lentopallo, niin tämän ottelun voisi lopettaa tässä vaiheessa, ettei ketään satu, mutta kun tämä on lentopallo, niin tässä voi tapahtua mitä vaan. Keskeltä tulee Sirviö, kun samalla saamme katsoa tilanteet muilta paikkakunnilta. Sampo johtaa pisteellä kolmatta erää Salossa ja iskuvolley on menossa 2-1 johtoon puolestaan Tampereella. Ja hyökkäys Sirviöltä. 13-20. Peksi Sairanen syöttää seuraavaksi. Jimeneziltä haetaan sitten tämä piste ja näinkö on juna siirtymässä takaisin raiteilleen. Tärkeähän tämä olisi, vaikkei kiri riittäisikään erävoittoista kautta ottelun jatkumiseen, että saadaan hyvä fiilis. Ja sen tietää myöskin Kai Stenius, joka ottaa saman tien Loimulle aikalisän. Pekka Sairasen ensimmäinen piste tänään. Toinen piste tämä pallo on ilmaiseksi. Nyt täytyy vaan, hei, tässäkin vaiheessa täytyy jaksaa keskittyä joka palloon. Pallo kerrallaan. Yhtään löysää, ei ainuttakaan palloa anneta löysää. Nyt joka pallo vaan. Tästä saman tien. Joo! 20-14 kolmas erää, 2 ensimmäistä erää
menivät Raision Loimolle 25-23 ja 25-17. Pelataan 4. puolivälierää, joka on jatkumassa sitten 5. sunnuntaiksi Rovaniemelle. Sairanen. Rajala vastaanotto, sitten oli laitaan Hernandez ja jos vähän hetken aikaa pientä hyvän olon tunnetta alkoi tulla Perpolle ja sellainen olo, että tässä päästään vielä peliin kiinni, niin Hernandez sitten alkaa lyömään niitä viimeisimpiä nauloja sen ajatuksen arkkuun. Näin Jimmy Hernandez tänään pisteitä kasassa 11 kappaletta. Sairasen vastaanotto on nyt hyvä sitten Egleskans laidasta. Ai niin, hänkin on vielä kentällä. Egleskans lyö 14 pisteensä puolestaan tänään. Plus-minus-tilasto kuitenkin näyttää aika synkästi hänen osaltaan. +6 tällä hetkellä, mutta eihän hän nyt yksin ole missään nimessä se syyllinen tähän touhuun. Jussi Sirviö. Sirviön syöttö kohti Rajalaa. Rajala edelleen jatkaa hyviä esityksiä. Hernandez laidasta. Tämä vaiventaa Perpon torjuntaa. Määttä keskeltä tuomi rättiin. 22-15. 3 pistettä enää Raision Loimulla matkaa tämän erän ja ottelun voittoon. Ossi Rumpunen ollut tänään iso pelaaja. Hän on ollut Loimun paras pistemies. Ja lisääkö tulee tästä Pekka Sairasen käsistä vastapalloksi ja Simo-Pekka Olli 2-0-4 vastassa 23-15. Näin laittaa Olli pallon kenttään. Vastaava pallo, johon päättyy myös Suomen ja Brasilian ottelu Tampereella viime kesänä ikimuistoisesti. Silloin sen pallon vastapallon löi kenttään Mikko Esko ja se oli sitten melkoista riemua on odotettavissa hetken kuluttua myöskin Raisiossa, kun tämä ottelu 4. erä päättyy 23-16. 3. erä päättyy 23-16. Loimun johto, kun Herman Segleskans, joka todennäköisesti ei lähde pehmeästi syöttämään tähän paikkaan. Ei lähde. Syöttää pallon kenttään, lippu nousee, mutta tämä tuomari kumoaa tuon. Ja täältähän tuo Egleskansin syöttö sitten tulee. Ja aivan oikea tuomio. Pallo kentässä. 17-23. Nyt Egleskansin pitäisi ainakin 6 vielä samanlaista tässä nyt tehdä. Ainakin pisteeseen johtavaa suoritusta ja sieltä se tulee seuraava Egleskansin syöttö. Se tulee Hernandezille vastapalloksi tuomi, mutta Simo-Pekka Olli nollaa. Henri Tuomeja. Samalla kuvan ulkopuolella myöskin päivän paras tuuletuspalkinto vaihtaa omistajaa. Simo-Pekka Olli on sen uusi omistaja ja ottelupallo. Kerttula yleisö osaa arvostaa sitä, mitä on tänään nähnyt. 24-17 ottelupallo numero 1 Jimmy Hernandez. Määttää ja sitten keskeltä tuomi, tämän puolustaa Hernandez takakentälle. Kelle antaa Olli mahdollisuuden, antaa Jimenezille. Kaarikoski puolustaa tämän. Määttä antaa sitten Egleskansille. Justiis vaimentaa, mutta on samalla verkossa ja siitä 18 piste Raision Loimulle 18-24. Toinen ottelupallo Loimulla ja toista ottelupalloa tulee syöttämään Perungan pojilta Normunds Weinbergs. Tänään 12 pistettä.